Sokoksella, alennuksella, kauluspaitoja, boksereita, kahden. Hei, mä en oo siellä päin. Sä menit vittu. Danielkin moikkelis. Niin, hei, oota hetki. Ketä päin sä oikein menit siellä? Tuuks te... Mä jotain Suomeen päin äsken. Mä otan tässä mun hieno... Mä otan tässä mun pinkki lentokone. Se on mun tekemä. Mä pakitan käteen. Otetaan auto. Auton kanssa pystyy lentää paremmin. Tule mun kyytiin. Mä käyn hakee tuolta auto. Sä tulet mun kyytiin. Mä käyn hakee mönkiä. Häh? Sä pystyt tappamaan. Mulla on mönki, ottaks pottua? Kerro kodimone. En mä jaksa. Jos saat. Oota hetki, mä viritän äkkiä. Mulla on tänne eeppinen bulletti, mikä vetää 1 000 000 kilometrin driftausta. Tuu tänne, otetaan kisaa. Tää suti! Mä keulin tänkään. Sit mentiin! Vituinen juttu tästä tehdä. Mihin sä menit? Mä lennän täällä. Oota, mä tuun sun kyytiin, lennä vaan. Mä tuun sun kyytiin. Mä lennän niinku ilman mitään autoa. Siis sä oot medessä. Bro, what's up? Missä sä oot täällä? Mä oon täällä. Jetpakin kanssa lähden menemään. Aita paska. Oota, mä kävelen täältä ylös. Mä oon taksikuski. Mä juoksen täältä ylös. Fuck you, I'm gonna kick your ass. Shut up, motherfuckers. Vittu. Nyt tunnu missä. Ei niin, no niin mä tuun sun kyytiin. Mennään lentoon. Oota nyt. Mä muokkaan tätä vähän nyt. Tee pinkki taksi, se on gangsta. Joo. En. Mitä? Lopeta! Lopeta. Älä vaihe sitä väriä. Oota, mä haluan pinkiksi. Ei laita pinkki, jos mä laitan jotain väriä. Niin Okei, no. Nyt se on harmaa ventla. Se on nyt ton värinen. No niin. Oota nyt. Tuo tyyppi tulee! Ajo! Se tulee kyytiin. No niin, mennään. Taksi, mä saan rahaa tästä. Ai pitääkö meidän maksaa tästä? Ei te vähennä rahaa. Ei helvetti. Sossu laittaa sosiaaliyhdistys. Vittu pum. Sä oot kauhea sossupummi. Hei venttaa, mä lensin kyydistä. Mä hankin oma taksi. En mä hankin mitään. Mä hankin jonkun siisti. Ei kyytiin siinä, saatana. Vittu, mä hankin pizzamapolla. Kyytiin. Mä menen pizzamapolla. Pizza ja pizzat. Mun pizzamapo perkele. Tallon niin. Pizzamapo vie teille, poika. Saatana, mä menen sua nopeampaa tän kanssa. Ota ensin mä duunaat. Mä duunaat äkkiä. Ota sit kiinni, poika. Oota hetki. Joo, mä tuun. Saa yrittää. Vittu! Mä se kuul tonnia skootterin kanssa. Mä vedän niinku 4 tonnia. Mä hyppäsin tän Ei vitsi. Mun skootteri katos. Näet sitten video, kun mun näyttö sekoo. Sun netti katkee. Ei koskaan. Ei vitsi, mä en näe sua täällä kartalla enää. Voiko mä vedin niin pitkään? Oota hetki. 1 miljoonaa. No nyt mun näyttö sekoo, se on jotain keltainen tää. Mä vedän mopon kanssa. Mä menen yli 100 miljoonaa jo. No nyt mä menen. Mä menen kans täällä. Miksi tää tyyppi päätään riisee, kun tää menee jotain 1000? Oikein kato tän tyypin naamaa.
Onks krapula? Ei. Mä respawnan sun. Mä en näe sua edes täällä kartasta, tiesiksä? Ootko? Mä kysyn, että ootko Adrian? Moro, what's up? Hei, haluuks lentää tosi kovaa? Miksi tää tyyppi... Mitä me ollaan? What's up? Haluuks lentää tosi kovaa? Joo. Ei ota! Mun tää käydä kaupas. Mun tyyppi lentää. Kato tätä mun tyyppiä. Päästä kyyti, jos sä haluat saada hauskan kokemuksen. Ei kato mun tyyppi, kato se lentää. Tuu mun kyyti, jos haluat saada hauskan kokemuksen. En mä pääse, mun tyyppi on tässä tuulilasissa kiinni. Kato mun tyyppi. Et sä oot täällä. Oon, mä oon tuossa tuulilasissa. Mä mennään jotain... Mä oon tossa tuulilasissa kiinni. Et tule. Mun näkyy, että mä oon tässä tuulilasissa. Kato. Sä näet sit se video, nyt me ollaan vedessä. Mä en näe sua. Oota hetki. Mä Mä oon täällä... jäin johonkin maalle. Näetkö sä, kato, mä asun auton kyydissä. Mä asun moottorissa kiinni. Kato kun kovaa nyt lähetään. Vitsi, mutta mä haluan tästä pois, oota, on tuu takas kyytiin. Ollaan tossa. Mun tyyppi pukasta. Mun tää tappaa itteni. Tuu äkkiä, jos sä haluat hauskan kokemuksen. No joo, ota hetki. Sut on vähän vaikea saada... En mä näe edes sua täällä kartalla, niin mä pääsen sinne äkkiä. Ai tää on tällainen sininen auto, mitä sä yleensä käytät. Kuuliks sä? Mä killasin itteni tonne alle. Mä jätin sen yhden tyypin sinne auton kyytiin. Hei spawnaa mun luo. Mä olin vetäisikö jotain 50 tonne, sen mä jätin sen yhden tonne auton. Hei spawnaa mun luo. Tää on tää mun lempiauto. Ei vitsi, sitä kääntyy helposti. Aina kun ammattilaiset ajaa suoraan. Mitäs tässä löytyy? Mä teen tämmösen ruskean paskavärin tästä. Naista vittu. Koita nyt mennä eteenpäin. Vitsi. Noniin, tässä ei pysty kääntyä, jos tää menee kovin. Mä en pysty... Ruskea. No nyt on hieno. Älä vittu. Nyt. Nyt mennään niin kovin kuin pystytään. Tää auto on mennyt hyvästi. Mä vaihan tähän siistimpään. Mä vaihan tähän muuten. Sun pitää flipata se. Kautta lock. Hei kuten... Se ei taida oikein toimia toi sun autos. Mä en tee mitään, että vetää tämmöstä. Mä menen golfaan. What the fuck? Tuu mun kyytiin. Mä en tee mitään tää. Tuu mun kyytiin. Tsiika mui nopeasti tämän. Mä en paina alttia. Mä en aja vaan normaalisti. Mä en paina alttia, hei. Aja uusimena, mulla on kaas äsken. Oota hetki, mä en paina alttia, oota. Mä painan pakki. Mä en paina edes alttia, oota. Heti kun mä pääsen autotielle edes. No vitsi kato, 4 kopia. Ai mä en paina edes alttia. Ilman alttia. Paljon mahtaa mennä altinkaan. Oota, mun tää flipata tää. Ei kun ei tarvi. Nyt tulee hyvä biisi. Ei Energy Final tulee joku miksaus tosta. Ehkä joskus... Mistä? Mä kuulin jotain läski neekeri huutoa. Joku räjäyttelee tältä vara. Mun golf-auto! Kuka ei saa sitä? Mine. Hei, rupetaanko poliiseiksi? En mä tiedä. Häh? Ehkä. Ei helvetti. Posti. Sun puhe vähän lakaa.
Tai siis no niin menti. Mutta! Pysähdy tää auto! Ai pysähdy auto! Mihin sä menit? Mä teen uuden auton. Hyppää sieltä autosta ulos. Oota hetki. Noin, niin mä oon täällä maassa. Mä spawnaan sun ulos. Awesome. Onks tää sun uusi auto? Hei joo. Mä tuun takas joskus. Vittu tää rumaa. Kuinka kovin tää menee? Testata. 2 tonnia tiellä. Oota mä tuun. Spawna mun luo. Eikö mulla on oma auto? Mä spawnaan sun luo. Mä spawnasin jonkun katolla, kun mun koitti spawnaa sun luo. This is fucking awesome. Nyt tuuks sä? En mä pysty. No free. Sulla ei oo niinku vapaat tilaa. Tää on kiva yksipaikkainen mini-auto. Niin. Mä menen liian kovaa tässä pelissä. Mä tipuin maan läpi. Mä niinku kuolin ilmassa, sitten kun mä tipusin veteen ja lasilla. Spawna mulla. Sekoillaan täältä lentokentältä taas. Mä menen täällä mun... bitch. Oh yeah, that's nice. Kiitos. Aista vittu, mä menen lentokoneen kanssa. Mä sain PCJ:n. Mistä paremmat, mä sain tämmösen. Mulla on lentokone. Tää on kyllä aivan paska. Miten sä saat noit mikroautoja? Tiedätkö siellä on se Misk? Joo. Niin sieltä löytyy niitä kaikki. Ei vittu mitään auto. Siinä on mun Bandito. Bandito on paras. Jarruta perkele! Äänestää jos se virittää. Jotkut tollaset vaan tehty. No mä otan lentokoneen. Tuu mun lentokoneen kyytiin. Joo, venta. Mä hyppään sinne. Mulla on kunnon lentokone siis. Vittu! Tuu mun lentokoneen kyytiin. Oota, mä flippaan sen päälle. Oota, mä tuun äkkiä autosta tulla se spawnaa sinne. Ja tähän voi tulla ihan kyytiin. Ja mä spawnasin sinne. Ihan vaan geestä. Noin. Onko sä valmiina? Joo. Hauskaan lentokokemukseen. Kiitos, että... Valitsit Finnairin. Kiitos, että valitsit Finnairin. Toivottavasti matkasi on todella tasainen. Oota hetki, sä tervet. Tervetuloa Finnairille. Tämä oli tämmönen pieni alku... Lämmittely. Mulla se ei... Tämä oli uusi... Spawnata johon... Nyt me käytämme uuden aikaista teleporttausta. Niin, ja kivasti lähdemme tästä nyt lentoon. No niin, panen nyt sitä alttiin. Mä painan ja alttiin, tämmönen 245. Sun totta sun jalat pois, tiiäks kai noi... Tai mene muuten täysillä. Nyt muuten menee. Miten otetaan jalat pois? En minä muista. Nyt mä voidaan vähän just työpöydällä. Äkkiä Sanin takas. Mä katosin jonnekin. Sä. No niin, tervetuloa Finnairiin. Äsken joku lensi ulos ikkunasta, mutta meitä ei kiinnosta, koska saimme hänen rahat jo. No nyt hän tervoittaisi ylipäätään turpaa mua. Nyt me teemme 360 laskun. Nyt siinä meni lintua, tapoimme nekin, koska olemme niin true gangstoja. Me laskeudumme Finnairin epävirallisemme. Tämä ei ole meidän käytettävissämme, mutta olemme niin true gangstoja, että emme käytä tätä nyt. Upsis, tämä oli armeijan paikka. Täällä lähteä. Finnair on nyt niin shitti, että sen on pakko tehdä hätälasku. Onpa mukava lasku, en ollut ikinä noin mukava lasku. No niin, nyt olemme tässä tänne laskenut ja nyt menen kysymään matkustajilta, että mitä he pitivät tästä. Minäkin vien puuhun nyt. Mitä? Tykättä.
kiipeen nyt. Nyt minä pelkään ja minä kiipeen puun. Kaikki matkustajat bussiin. Minä kiipeen kaktuksen päälle. Tule bussiin. Kaikki matkustajat Minä bussiin. kiipeen puun päälle. Tuu bussiin. No niin, nyt minä kysyn tuolta bussikuskilta, ketä oli juuri. Tule sieltä autosta nyt ulos, niin päästään vähän. Pelli mun bussiin. Elikkä sitä nyt kysytään, mitäs tuo lasku meni? Oota hetki, älä peli mun bussiin. Fuck you, sä et pääse tänne sisälle enää. Tunnit, kyyti. Kysymme matkustajalta, että mites lasku meni? Ihan helvetin huonosti. Joo, elikkä se on hyvin meni vai? Joo. Joo, tosi hyvin. Hyvin meni, joo. Joo, ota upgrades, nitrot, hienommat renkaat. Noin. Ja hypräjouset. No niin, oletteko valmiina bussimatkaan? Mä pistän vähän paremmat nitrot. Sä olit laittanut äsken huonemman, mä laitoin takas. Ei mit. Huonemman nitrot. Tämä on Finnairin jatkolento. Jatkolento bussilla. Niin, Finnairilla jatkolento. Jos otatte nappia takaisin, niin tässä pääsette. Ja muuten, taidamme lopettaa tän jakson tähän näin, me ollaan kuvattu aika kauan. Nyylikes. Se on sitten, että Moi. Valde kiittää ja kuittaa. Mun tyyppi ei näe tosta penkillä. Moikka!